ekaa kertaa tulin tänne Äkäslompolosta tänne Ylläksen päälle moottorikelkalla. Ja täytyy kyllä sanoa, että jos niinku kelkkailusta tykkää, niin ehdottoman hieno reitti. Pikkasen töyssyä, mutta no, niinku muuten oli niinku aivan niinku mahtava. Maisemat on ihan loistavat. Eli siellä on vanhaa mettää matkalla ja sitten on tunturin näkymää, kun tullaan noustaan ylös. Ja tosissaan tänne pääsee tänne Ylläksen päälle ihan ylös saakka kelkalla sitten ihan reittejä pitkin. Ihan niinku voisi sanoa niinku hiihtokeli, tässä alkaa tulla ihan niinku tämmönen lasketteluhalu. En ole vielä kertaakaan tänä talvena ehtinyt tänne rinteeseen, mutta nyt kyllä tuntuu tää näin niinku jalassa semmoiselta tämä lumi, että täällähän voisi viihtyä. Eli pakkastahan täällä ei ole juuri ollenkaan, olisiko joku semmoinen 2 astetta. Pikkasen tuulee, ei mitenkään viima. Ja aurinko paistaa siniseltä taivaalta. Ruuhkaa ei näyttäisi ihan kauheasti oleva. Sitten tää melkein jokaisessa gondolissa on tulijaa, mutta oletan, että ei siellä varmaan alhaalla kovin pitkiä jonoja ole, kun kattelee tätä määrää täällä ylhäällä. Eli ei näytä joka gondoli oleva ihan täynnäkään. Eli jos sattuu vapaa-aikaa olemaan, niin tää voisi olla ihan jees paikka. Täältä ollaan tulossa nyt Ylläkseltä alas tätä reittiä pitkin. Ja tää on kyllä ihan valtavan kaunista seutua. Että tänne nyt ei oikeastaan tähän metsään ole kyllä muuten tullut koskaan tultua. Että lähinnä lumikengillä tänne voisi tulla, mutta eipä ole tultua. Huomattavan kaunis paikka. Vahvasti suosittelen tätä. Toinen tämmönen niinku käymisen arvoinen paikka ehdottomasti kelkalla niin on tää Kuertunturi. Täältä sitten näkyy niinku ylläs ihan eri tapaa kuin sitä vierestä ja muutenkin on mukavat maisemat, että täällähän tulee yleensä käytyä noin niinku jalkapatikassa, mutta pikkasen on tommonen niinku, voisiko sanoa haastava tuo nousu tänne, eli jos ihan ensimmäistä kertaa kelkkailee, niin ei sitten ehkä välttämättä kannata tänne lähteä, mutta sitten kun tuntuu, että se kelkka on niinku silleen niinku ei hetkarkaa karkuun käsistä, niin sitten kyllä voi suositella. Joo, tässä on tosissaan tässä Kuertunturin rinne tulee alas tai menee ylös tai lähinnä alas tullessa, niin on monta kohtaa, missä on kyllä tosi upeita näkymiä tänne Ylläksen suuntaan. Joskus on tullut kesäaikaankin niin tätä kävellen, eli tähän aikaan vuodesta, kun täällä kelkkoja menee, niin ei kannata kävellen lähteä, mutta kesällä kyllä voi suositella tuota kelkkareittiä ihan tommosena kävelyreittinä, koska se tulee kyllä tosi komeista paikoista, eli siinä on kyllä hienoja maisemia noin niin kuin ihan valokuvausta ajatellen. Nyt tänä talvena tuli tämä kelkka saatua tänne kotikulmille niin sen verran myöhään, että tuskin tässä ehtii revontulia käydä kuvaamassa. Mutta jos ensi talvena on kelkka, niin sit mä vähän epäilen, että joku yö saatan tonne Kuertunturille köräyttää kelkalla, koska kyllähän tää nyt ihan järjettömän paljon kevyempi oli kuin tää raahais kaikki kamerakamppeet noin niinku sinne lumikenkäille. Sekin on tullut kyllä tehtyä. Silloin pitää ottaa 2 vaatteet. Toiset sinne ylös ja toiset matkalle, koska ne mitkä on matkalla, niin ne tuppaa kyllä melko lailla tulemaan märiksi. Mutta tosissaan tässä matkalla nyt on sitten vielä semmonen, että jos nyt ajattelee, että tuosta Äkäslompolon kylältä lähtee kelkalla niin tänne Kuertunturille, niin tossa on semmonen oikein mainio kahvila, eli Kuerkievari tuossa matkan varrella. Ja kyllä ehdottomasti suosittelen pistäytymään. Siinä on hyvä paikka käydä kahvilla. Sitten tuollahan oli tuolla Ylläksen huipulla on kanssa kahvila, että tällä nyt aika moneen paikkaan pääsee kelkallakin tommosen jonkun pullan ja
kahvin ääreen. Mutta minäpä lähden tästä kotia kohti, eli käytännössä Kuerkievarin kautta kierrän, koska minä asun siinä vieressä.